Tämä seuraava laulu on aika uusi. Mä olen tehnyt sen Etcetera-kuorolle. Ja se liittyy jotenkin psalmeihin. Siellä usein tulee vastaan tämä ajatus siitä, että me olemme saaneet perintöosan. Minä olen saanut hyvän osan hyvästä maasta. Ja tämä laulu siitä syntyi. Siitä, että Jumala on antanut meille uskomattoman hienot lahjat itse kullekin. Meillä on jokaisella paikka ihanasta maasta. Ihana maa. Niin kuin merien aavat.